Päivää. Kuulkaa, kun pitäisi saada kukkia rouvalle ja nopeasti. Peijakas sen, me olemme jo myöhässä. Se on totta. Kykkiä rouvalle äkkiä. Tule. No, sehän kävikin kamalan nopeasti. Minä maksan pankkikortilla. Selvä. No, sehän kävi myöskin nopeasti. Niin, ja suoraan sinun tililtäsi. Minä taidankin maksaa vasta ensi kuun lopussa. Mitäs? Tällä kortilla. Ei, tämä onkin kansallisviisa. Siis viisalla. Kyllä vain. Se on hirveän kiva, kun saa maksuaikaa aina seuraava kun loppuun asti. Ei. Mutta tuohon kelpaa myöskin ulkomailla. Oikein näytättekin vähän siltä, kun olisitte kova matkustamaan ulkomailla. Aivan. Sinunkin pitäisi hommata tällainen. Aika monella jo on. Kansallispankin pankkikorttivisa on kansallisvisa. Kaikki maksutavat ja reilu maksuaika. Kansallisviisa.